Joo, minne musta herkkuu ja pappuviikendiä täällä ja tultiin kaupat himaa ja tsumppana toimii kultakatrina tummanpahto, pahtoaste 3. Eikä tota ollu vissiin nyt 3-4 viikkoa, että saatiin noin pappusiivoukset tehtyä ja 4 päivää tuli siivottua olkkaria tosiaan. Ja tänään perkele iskity käynnistykseen, josta on taas tuolla kaupalla päällä, mutta onneksi sai sen pois. Tuommoisia noin pommiautot on. Tänään ohjelmassa niin saunaa, ölppää, pelausta ja auto oli pakoputki huollossa ja keskipätkä tuli uutta ja onneksi ei tullut helvetin kalliiksi taas sitä. Sitten katsellaan nämä Prisma vappuherkut ja kotimaista taas maitoa, kotimaista kevyt maitoa. Sitten Snellmanin nakki pari boksia, sitten testinkin Atrian valkosipulu grillisalaatti, sitten uusmies korjaa reissumies ruisjämpylää, sitten pari hillamunkkiä, mustakyyrätti pitkoa, pari kismettiä ja tämän käytännössä oli pelkkää herkkuu koko kassi, mutta sitten katsotaan mitäs muuta lähti. Sitten oli Paulikin juhlamokat sehdis vieläkin, niin otettiin pari niitä. Sitten Rempo Laku SMX, Mynttonen Saunakki purkkaa ja sitten Lagrits pastilleja. Ja joo, aika puhki tässä on. Että sitten viimeiset niin oli seilissä, niin Taffelin chipsipussit, niin niitä pari. Ja sitten Coca-Cola Zero iso päkki 15 kappaletta. Ja joo, eikä siinä muuta kuin oikein hyvää vappua ja John Moore.